Hyvää torstai-iltaa MTVn parissa. Tuokion kuluttua tarjoamme ohjelmaa lapsille ja lapsenmielisille pätkiksen seurassa. Aluksi näemme Smurfitarinan laiskurista, sen jälkeen tapaamme Ville Vilusen ja lopuksi saamme seurata Walt Disneyn kertomusta Akusta sekä Tikusta ja Takusta. It's 10:08 with Denver Fox. Good morning to you. Triple your pleasure, triple your fun. You Yankee. What a Yankee. How do you do? Yankee. Very good. Yankee. You love it. Yankee. Yum, yum. Tastes great. The flavors are terrific. And it's wonderful. Jink is gone. Pure Yankee. Puerto Yankee. Puerto Yankee. It's good. Puerto Yankee. Näin siinä kävi. Juhlavuosi tuli. Ja meni hinnasta puolet pois. Tutustuja tilaa nyt seura. Puolet halvemmalla. Maaliskuun alusta vappuun vai 39 risat. Vastaamalla voit voittaa 200 tonnin palkinnosta vaikka tämä upea Mazda, jossa muuten vakiovarusteena on upea minkkitorkki ja Dimange-sormus. Potkuttelee nyt postiluotalle ja tilaa pois hyvää seuraa, jonka hinnasta on jo puolet pois. Ja koska tämä tarjous ei toistu, koska tämä tarjous ei toistu, niin tilaa heti.